And now me, on see aika, että lähdetään kaikki valmista. No niin, ja täällähän on tontut on valmiina ja reki on valmiina. Kaikki on joulasta. No niin, onko tontu treessä jo? No niin, Petteri. No niin. No niin, tontut, sitten mennään ja se on Merry Christmas. Everybody's waiting for us. Mm.